Oho, 2H kielee T-Starilla. Ei uskois, kun näkee tämän. Veneeseen valmiiksi, että rikkaa pakkaa. No joo, et kyllä uskois, kun näkisi tämän meidän DV-adapteri tässä, minkälaisella johtohässäkellä se on. Nyt tää on tässä RC58 sahtikannuun tunkattu kiittää DV-adapteri, mitä me tässä koko kerhoilta ollaan tunkattu. Ja on tässä jo yksi Amerikan, kun se onkin tällä lakki pitänyt, että näyttää tää toimiva. Ei joku viiskasi. Joo, otetaan webkameroista vartioida teitä. Mutta eipä muu tässä muuta, että mä jatkan rinkan pakkailua, että pääsee jossain vaiheessa nukkumaan. Se täytyy huomenna vielä käydä koulussa. Missä vaiheessa? Viikonloppu sitten Nuuksiossa. Ei muuta kuin hyvät kerhoilla jatkut sinne. Oho, 2H Lauri, että kautta teille. Korjataan sen verran, Mikko, että tää oli RC58 eikä 25, eli RC58 tämmönen sahtikannu. Mut ei mitään muuta kuin hyvät ja kuullaan. Oho, 2 Heikki, kiinni on Lauri. No, sellaista sattuu, mutta me saa nukkuu, me jatketaan tässä pikkasen vielä virittelyä. Oho, 2 Heikki, kiinni on Lauri. T-Star. Mikäs kaikkea tää nyt linkittää tää? Onks se velpolla päällä kans? On kiva kuulla pelkästään tuota saunteen.